Kunnioitettu Kustos, arvoisa vastaväittäjä, hyvät kuulijat. Onpas täällä kummallista, huudahtaa eräs ukko Lauri Viiden runoilmassa kukunaan hatu ihmislapsen. Heti peränä rihkaisee. Eikö oikein virkistää? Huudatukset havainnollistavat koko teoksesta puokuvaa asioiden ihmettelyä ja innostuneisuutta. Hämmennys ja intomielinen ihastelu ovat leimanneet Viidan runoteoksen vastaanottoakin. Erään aikalaiskriitikon mukaan runoilma ei siteeraan lähde ihmisyydestä, vaan professorin vinttikamarista, ja sinne se myös jää toistaiseksi. Toinen kriitikko, runoilija Eeva-Liisa Manner, hehkutti. Ah, mikä kirja, viisas ja visainen ja mahdottoman hauska. Kummastelulla on perusteensa. Jos katsoo, millä eri keinoin peikkorunoilma ottaa etäisyyttä suomalaisen aikuislukijan arkikokemuksiin, vieraannuttaminen on suorastaan turvoahdettua. Satu ihmislapsille kertoo 6-vuotiaista peikoista, kukunarista ja kalaharista, jotka asuvat erään professorin kesäasunnolla. Professorin kirjoista he oppivat, että Kiinassa on kukunariminen suolajärvi ja eteläisessä Afrikassa kalaharin erämaa. Myöhemmin kukunorpeikko näkee unta, jossa hän suolajärvenä haihtuu pilveksi, lentää ilmojen halki ja sataa lopuksi kalaharin aavikolla. Tässä unessa, joka sijoittuu runoilman alun ja lopun valvejaksojen välille, on myös syvempiä kerroksia. Unen unta ja niin edelleen. Professorin kirjat ja teoksessa käydyt keskustelut ja kukunorin unielämä mahdollistavat luontevia siirtymiä paikasta ja aiheesta toiseen. Afrikasta Pohjois-Navalle ja Naantalista Aasiaan. Lukija saa eläytyä sfinkseihin, mammutteihin, Atlantikseen ja hirmuliskoihin. Arkielämässä olennaiset toden ja epätoden tai kuvitellun ja ei-kuvitellun kaltaiset tietoteoreettiset käsitteet haastavat lukijaa. Runoudelle ominaisen vieraannutetun kielen periaatteen mukaisesti Viidan runoilma etääntyy viestintätavaltaan arkikielestä. Runomittaan ja ääntelliseen kuviointiin liittyvien keinojen ohella teoksessa on paljon kielen monimerkityksisyyteen liittyviä mieleyhtymiä ja sellaista loruilua, jossa kielelliset rakenteet ohjaavat merkitystä. Suomen ohella teoksessa puhutaan muun muassa kyökkilatinaa ja kuvitteellista Limpopojoen kieltä. Tebor huntii, lim limpo, lim limpo, poku. Kielemme rakenteita viipaloidaan nikamanikamalta. VX, YZ, O, Ä, Ö, Ö, Ö. Tänään tarkastettava väitöskirjani Kukunor, uni- ja nonsenskirjallisuuden traditio Lauri Viidan runoilmassa, asettaa kohdeteokselle 2 toisiinsa kietoutuvaa tutkimusohjelmaa. Toinen koskee runoilmassa keskeisiä unia. Olen ollut kiinnostunut siitä, millaisia Viidan kirjoittamat Kukunorin unet ovat, ja millainen suhde niillä on teoksissa esiintyvän valvetodellisuuteen. Olen pohtinut, muistuttavatko sanallisesti esitetyt unet ihmisten oikeita unta. Jos kysymyksen kirjallisista unista ja niiden unimaisuudesta haluaa ottaa vakavasti, on huomioitava unen näkö nukkumisen aikaisena ihmismielen tapahtumana, mutta myös erilaisia uniin liittyviä kulttuurisia ilmiöitä. Kun kaunokirjallisten unien vertailukohtana ovat oikeat unet, arvioidaan, millaisia unien piirteitä kirjallisuudessa voi havaita, tai onko unissa piirteitä, jotka muistuttavat kirjallisuutta. Toisaalta kirjallisuutta voi verrata unien selitystraditioon, eli unien syytä ja luonnetta koskeviin teorioihin, tai tulkintatraditioon, eli käsityksiin siitä, miten unien sisältöjä tai rakenteita tulisi tulkita ja analysoida. Tällaisten kulttuurituotteiden kirjo ulottuu laboratorioissa tehtävästä unitutkimuksesta kansanomaisiin uskomuksiin ja teologiasta evoluutiobiologiaan tai psykoanalyysistä neurologiaan. Lähestymistapojen ja tavoitteiden monenkirjavuudesta huolimatta unia ja niiden tulkintaa koskevissa käsityksissä on paljon samankaltaisuutta. Käytännössä niin sanotut oikeat unet pakenevat kirjallisuuden tutkijan ulottumattomia. Muiden näkemistä unista saa tietoa lähinnä kirjallisuuden välityksellä, jolloin tieto kuvastaa unia myös kulttuurisina ilmiöinä, unia koskevine selityksineen ja tulkintoineen sekä kielelliskirjallisine esitystapoineen.
Lisäksi nukkuessa koetut tunnet ja niiden sanallistetut esitykset ovat alttiita unennäkijän omaksumille käsityksille unien luo.